Sotkan moottorirata oli päänäyttämönä, kun ajettiin suomalaista rallycrossia parhaimmillaan, eikä tyydytty pelkkään suomalaisen osanottajakaartiin, vaan tähän avoimeen SM-rallycrossiin oli saatu mukaan myöskin Euroopan mestaruushuippuja, muun muassa Martin Schanketter ja Schie. Myös Ruotsin Ulle Arneson oli mukana, ja Matti Alamäki tietysti. Ykkösdivari ajettiin pääasiassa kotimaisin voimin, ja sieltä olivat kaikki kotimaan huiput mukana. Sampa-tytöistäkin olivat kaikki parhaat mukana, niin kuin kuljettajistakin. Myös KRC-luokka oli täällä mukana, koko maan huippukaarti tästä luokasta otti osaa tähän kilpailuun ja aloitamme kuvaukset KRC-luokan finaaleista 30 sekunnin taulun jälkeen ne viimeiset sampat ennen kuin sitten ne pyörät lähtevät sutimaan asfalttia. Siinä vielä viimeiset kiihottavat katseet ennen kuin valo vaihtuu punaisesta vihreäksi ja kumi ampautuu asfalttiin ja KRC-luokka päästetään valloillensa. Ensimmäisenä tuonne ensimmäisen kaarteen selvittää Kankaanpään urheiluautoilijoiden Juhani Haapala Opel Kadett GSillä, joka on muuten muutettu etuvetoista takavetoiseksi ja näin saadaan lennätettyä santaa kunnolla muiden silmille. Juhani Haapalan kadetissa on 2,9 litrainen vähän vahva moottori, joten se tietää kyllä kiirettä kaikille muille. Juhani Haapala hallitsikin tätä lähtöä varsin suvereenisti. Ei hän kuitenkaan lopputuloksissa yltänyt siihen, mihin normaalisti on kenties tottunut. Rauno Kotanen tuossa punaisella askoinnalla veteli hieman laveaksi nuo linjat tuossa, mutta otti hienosti kuitenkin B-finaalissa sitten kolmannen sijan. Maaliin ja niin on vuorossa sitten ykkösdivari ja siinä hieman hermoillaan otetaan varas lähtöä. Lähtö saadaan kutsuttua ajoissa takaisin ja näin miehet palaavat viivalle. Uusi lähtö ja ykkösdivareiden B-finaalissa muodostuu sitten kaksi taistelua paria. Nimittäin kärkipaikasta kilvoittelevat Jussi Rasku Pemarilla sekä Risto Ahrikkala VV Golfilla. Ja Rasku vetää siinä todella upeasti leikaten kärjessä. Lasse Lehtinen sekä Jorma Krug kamppailevat siellä sitten taas keskinään Volvon sekä Mersun kanssa. Krug edellä ja Lehtinen tässä vaiheessa takana. Jouko Kalliokin oli ilmoittautunut mukaan Mersulla, jolla hän ei ollut pitkään aikaan ollut liikkeellä, mutta auto korkkasi ja näin hän oli tästä lähdöstä pois ja vain neljän auton voimin tätä lähtöä tässä ajetaan. Siinä Lasse Lehtinen pääsee siirtymään sitten lähdön kolmanneksi. Risto Ahrikkala ahdistelee erittäin tiukkoja linjoja noudattelevaa Jussi Raskoa, yrittää siinä joka paikasta päästä ohitse, mutta Rasku tietää myöskin pelin hengen ja pitää sisäreunan, eikä anna Ahrikkalalle minkäänlaista laillista mahdollisuutta mennä ohitse. Kyllä todellakin siinä Ahrikkala yritti löytää ratkoa, mistä mennä ohitse, mutta kun ei, niin ei. Kaksi pelimiestä kun on yhdessä, niin ei siinä silloin äkkiä ohitse mennä. Näin on vuorossa sitten kakkosdivareiden B-finaalilähtö ja siinä kansainvälisiä nimiä mukana. Kärkeen syöksyi Audi Quattrollansa Ulle Arneson. Sieltä tullaan edelleenkin Ulle Arnessonin johdossa ja hän on aivan selvän raon vetänyt toisena tulevaan Antero Nikkiseen nähden ja Nikkistä ahdistelee siinä aivan ilmeisesti Jorma Kovanen. Jouko Hollo nelivetoisella kompressorifolkkarillaan siellä ilmeisesti neljäntenä ja Sauli Pätsin autonkin sieltä tunnistaa ainakin viidentenä. Ulle Arnessonin mahtavalle menolle ei mahtanut tässä lähdössä kukaan mitään. Ja Ulle Arnesson pääsi täten nousemaan sitten pääkamppailuun mukaan, mutta nyt otetaan KRC-luokan pääkamppailu eli A-finaali tässä seuraavaksi. Ja siellä varsin tasaväkisti mentiin ensimmäiseen mutkaan.
Siinä Pekka Hänninen sekä Jorma Viitala meni aivan rinta rinnan sinne mutkaan ja nyt samaa kuvaa tuosta Pekka Hännisen Volvon sisältä kiertäen yksi kierros hänen autonsa kyydissä, vaikka hän tuonne kärkeen menikin ja näin tässä kuvaruudussa ei näy oikeastaan muuta kuin rataa ja yleisöä. Tarkkisainen hieman etukäteen miettii, kenen kyytiin sen kameran lykkää. Ei parane tässä lajissa aivan voittajasuosikin kyytiin lykätä, nimittäin ei tuossa paljon näkemistä ole, kun ei ole ketään muita maisemissa. Takaluuku tuntumassa kyllä. Ja tässä taistelupari. Hänninen, Viitala aivan perätumparia vetävät siinä. Ja samalla poistuu kuvioista sitten Tapani H sinne radan sivuun. Pääsee kylläkin siitä sitten jatkamaan, mutta aikaa meni ja tässä hommassa ei paljon aikailla. Pekkaa vetää edelleen Pekka Hänninen Tehora Volvollansa Finpower-folkkarillaan. Jorma Viitala seuraa tiukassa tuntumassa. Juha Tuukkanen keltaisella XR3i eskortillaan hieman jääneenä kolmantena. Neljäntenä tässä vaiheessa Mats Kingman ja Juhani Haapala viidentenä. Mutta pian Juhani Haapala korjaa tilanteen tässä näin. Mats Kingman ajautuu hieman ulos ja Juhani Haapala korjaa tilanteen eduksensa ja sijoittuu siis loppupisteessä neljänneksi. Mats Kingman viidestä, Tapani H kuudes. Varsin siististi tässä KRC-luokassa näytetään ajavan, vaikka tiukkoja tilanteita syntyykin. Luulisin, että tässä hieman halvemmassa rallycrossin lajissa ajetaan enempi joka miesluokan otteilla kuin kalliimmassa ykkösdivisioonassa, jossa ajetaan peruslähtökohdaltaan kalliilla autoilla. Ja näiden kalliitten autojen lähtö A-finaalissa on juuri tapahtunut. Katsokaa itse, mitä tapahtuu. Siellä syntyi heti komea suma. Kolme Cosworthia, Simonen, Mäkinen ja Vilander osuivat toisiinsa. Simonen ja Mäkinen veivät radan sivuun hetkeksi myös Vilanderin. He pääsivät Vekslalun jälkeen jatkamaan. Huonommin kävi Matti Tiaisella, jonka saapista hajosi ohjaus. Ja sinne radan sivuun joutui myöskin Matti Välimäki. Hän pääsi sieltä kuitenkin hieman oikaisemalla takaisin komeasti kaasua polkemalla ja hyppäämällä penkan ylitse takaisin radalle. Sai komea taploin siitä ja ennen kaikkea pääsi jatkoon. Tyylikkäästi tilanteen selvitti myöskin Jussi Raskum, joka kiersi suman siirtyen takimaista ruudusta lähteneenä ensimmäisessä mutkassa A-finaalin johtoon. Aivan kuin joka miehen luokan autoilla, tässä mennään, tyyli on ainakin sitä luokkaa. Siellä on autoradan sivussa ja puskureita, spoilereita pitkin radan reunustoja. Mutta tästähän kansa tykkää. Heikki Välimäen 1600 kuutioista toita Corollaa ahdistelee tässä Sierkosportilla Martti Simonen, mutta epäonnistuu siinä pyörähtää ja näin Välimäki pääsee kuittaamaan tästä lähestä kolmannen sijaan. Jussi Rasku ykkösdivisioonan tämän lähden voittaja, siis A-finaalin voittaja Jorma Vilander kakkonen, Heikki Välimäki kolmas, Martti Simonen neljäs, Esko Mäkinen viides ja Matti Tiainen kuudes. Ja näin ovat päivän päälähdön ajoneuvot sitten lähtöruuduissansa ja samalla on alkanut satamaan. Asfaltti tulee sinne liukkaaksi ja suoraan tulee sitten kuraiseksi ja näin tarvitaan kunnolliset tuulilasin pyyhkeet, jotta näkee eteensä. Alamäki ampui paalupaikalta johtoon, peräänsä hän sai Martin Skanken sekä Rantasen. Arneson ajoi neljäntenä yrittäen pitää Silvennoisen takanaan. Erittäin liukkaalla pinnalla ajo ei ole ollenkaan niin näyttävä kuin mitä näillä teholla saataisiin kuivalla pinnalla aikaiseksi, mutta kyllä siellä Alamäen peukeutti sylkee hiekkaa sitten Sankken silmille oikein tosissaan. Sankke tulee todella mahtavalla liuvulla tuohon, mutta siihen liukuun kuluu enemmän aikaa kuin Atte Alamäen siistiin ajoin ja Sankke yrittää tosissaan, mutta hieman liiankin tosissaan ja näin vain pelkät lieskat jäävät jälkeen, kun Sankke siellä pyörähtelee ja tekee kuvioita katsojien iloksi. Alamäen
Rajamäki ajoi tarkasti, yritti välttää luisuja, sen sijaan Sakke teki juuri päinvastoin. Skanke ajoi tässä lähdössä kakkoseksi, Pekka Rantanen kolmanneksi ja Arneson oli neljäs, Silvennoinen viides. Ja tähän lajiinhan kuuluvat nämä loppukuviot. Pienet sadetanssit tässä yleisön iloksi päättyvät jonkinnäköiseen hässäkkään.